Maalaiskaupungin tietotoimiston uutisia. Hyvää iltaa, minä olen Meri Vilén. Saamiemme tietojen mukaan Someron lukio on mukava opiskelupaikka. Muun muassa draamaopinnoista pidetään. Kävimme paikan päällä tutustumassa asiaan. Eikä! Ei! Otan sut kiinni, kun mä irrottaa. Mitä nyt tapahtuu? Mikko, hippa. Mira ottaa kiinni. Kumpi nyt on? Mä otin nyt ton kiinni. No niin, nyt olemme täällä Someron lukion tiloissa, tai oikeastaan täällä Someron urheilukentällä, haastattelemassa lukion draamakurssilaisia. Mikko ja Leevi, mitäs te pidätte lukio-opiskelusta? Ihan ok. Oikein mukavaa. Hienoa. Tämä draamakurssi pohjustaa tulevaa karonkaa. Minkälaisia roolitoiveita teillä nyt on? Pääroolia hakemaan. Pääroolia herralle. Tarkoituksena oliko myös saada aika iso rooli, että tässä ollaan miesvoimilla nyt menossa. Hieno homma, upeaa. Mitäs haluatte sanoa tuleville katsojille? No, toivottavasti kelpaa. Toivottavasti kelpaa. Kyllä, joo. Ihanaa, kiitoksia. No niin, Mira ja Ottilia. Te olette Someron lukiolaisia. Miltäs ne lukio-opennot tuntuu? Mun mielestä tuntuu tosi mukavilta ja rennoilta. Kaikki pelotteleekin aina, että on niin paljon lukemista. Ei se kyllä ole pelkkää lukemista. Oho. No on se silleen rentoa. Välillä vaan tuppaa noi ylimääräiset kotitehtävät kasaantuu silleen päälle, kun ei aloittanut tarpeeksi ajoissa, että tulee vähän kiire. Joo. Ja te olette nyt täällä draamakurssilla. Tää on ihan ensimmäisen draamakurssin ensimmäisiä tunteja. Miltä tämä on vaikuttanut tähän mennessä? Tosi kivaa, jos meillä on tämmönen rento ja porukka niin uskaltaa heittäytyä tälleen, että saa olla oma itsensä. Joo, sama. Ja sitten me tehtiin heti aluksi semmonen yhteinen draamasopimus, missä oli kaikkea, että mikä on sallittua ja mikä ei ole. Ja sitten kun on yhteiset pelisäännöt, niin kyllä se toimii. Niin, eli tämän kaiken taustalla on draamasopimus. Joo. Mahtavaa! Wow! Tässä kaikki tällä kertaa. Mukavaa illanjatkoa. Lisää voitte lukea osoitteesta www.somerolehti.fi.